Moi, se on täällä taas Random B ja nyt te näette eka kertaa mun naaman. Mä oon toi. Joten varmaan muistatte viime videoista Gangsta 08 ja B:n. Eli B on Gangsta 08. Voiko sä kutsua vaan 08? Okei, 08. Niin, siis B on 08 pikkuveli. Nyt näette ne. Tulkaa. Ai vitsi, kun mä oon täällä puska. Moro. Tässä on siis B. Eli mun pikkuveli. Joo. Nyt me tehdään sellaisia skillejä ja ei olla mitään mestaria. Paitsi tää. Se harrastaa. Elikkäs. Lähdetään tekemään. No niin. B, sun vuoro. Aloita. B. Tässä. B. Tai ollaanko silleen syöttelyä? B. Täällä. B. Syötä. Noin, se meni. Syötä. Siis toi on mun pallo, toi meni. Nyt syötä. Eli B. Joo. Ota. Ei B. Kattokaa nyt mä pommittelen. Otako saa? Hei, otetaan sellaisia pomputteluja. Joo, pomputtelu. Ei B. B ei oo sit kovin hyvä, kun se on vielä pieni. Joo, näin. Niin. Hei, B, syötä. Joo, otetaan tosiaan nyt niin, löydätte tosiaan. Mitä? Siis näette tosiaan nyt, kun otetaan pomputtelujuttuja. Siinä me ei olla mestareita. Jos sä pidät vähän kameraa silleen näin päin. Ja jos mä vaikka aloitan. Aloita vaan. Eli tässä on siis random. Ja tässä on tietenkin B ja tässä on minä. Ja aloita vaan. Nyt Y, K, 3. Joku 4. Okei, tuut sä pitää, niin mä Joo, pomputtelen. Joo, tosiaan nyt mä pidän. Okei. Otas. Otetaan uusiksi. Pomputtele vaan uusiksi. 15. 15. Henkka ja B vuoro. B, sun vuoro. B, elikkä se saa pomputella silleen, että osuu maahan, kun se on vielä pieni, niin... No niin, ootas. No niin, nyt. B, aloita. Ui! Joo. Sinne puskoon, mutta 3. Melkein sama kuin muu. Hei, mä voin tulla. No niin, mun vuoro. Ai. No niin, siinä pallo. Hei. No niin. Hei, random. Pistä random. Tänne niin. Miten 4, 5, 6, 7, 8, Ei! 9. Ei. 5, 6, 7, 8, 9. Hei, puhu vähän kovemmin, niin sun äänikin kuuluu. Joo, mä kiipeän katolle! Älä suuda. Tässä. Ei! Älä ottakaa muut palloon! Ei! Joo, otetaan vaikka höynää tähän. Okei. No, B voi olla aika. Syötä! Alko! B on nyt keskellähän. Pistä se kamera jonnekin. Ottakaa. Pistän tähän vaikka jonkun. Otettakaa. Noniin. Jospa nyt näkyis vähän. Noniin tässä. Hello! Hello, se on kato. Pistä. Hyvä Ranno! Hei! Ei jos oo sähköpää. Kasi odottaa pallon kanssa.
tykkäsit, jättäkää like. Jos tykkäsitte, olen tosi ylpeä. Mutta jos ette, niin subscribe please. Ja tilatkaa kanavan.